mun mielestä me ekan vuoden niin kuin tavoite oli 50 milliä saada puhkiin, niin me päädyttiin johonkin 100 milliä. Ja sitten meidän hallituksen puheenjohtaja sanoi, että tämä meni yllättävän hyvin. Oho. Moi, olen Fadu Mali ja tämä on Visio Suomelle podcast. Haluan kiittää sponsoriamme Hoiva Healthia. Hoiva Health tarjoaa laadukasta etävastaanottoa sekä kätevää kotikäyntipalvelua, jotta voit saada tarvitsemasi terveydenhuollon missä ja milloin sinulle parhaiten sopii. Haluan kiittää myös podcastin tuottajaa Nordesia. Nordes on Pohjoismaiden johtava demand gen toimisto kunnianhimoiselle B2B-kasvuyrityksille. Kiitokset. Tervetuloa taas tänne Visio Suomelle studioon, jossa täällä meillä on Sami Asikainen. Tervetuloa lämpimästi tähän meidän podcastin ekan kauteen. Kiitos ja kunnia olla täällä. Ihana, kun tulit. Haluatko Sami vähän kertoa itsestäsi, kuka olet, jos joku ei tunne sinua? Mä olisin jotenkin halunnut heti kysyä sulta, että miksi sä oot kutsunut tämmöiseen kovaan ryhmään mut tänne mukaan? Sä oot kyllä kova tekijä. Sä oot kerran ollut pörssiyhtiön toimari ja oot ollut isossa hulpeassa toimistossakin, jossa olen itsekin käynyt, niin varmasti sinua tunnetaan yritysmaailmassa. Joo, mä oon tosi otettu siitä, että sä oot kutsunut ja mä oon niinku oikeastaan eka kerta, kun tavattiin, niin teidän business-hoiva oli silloin tosi pieni ja musta tuli heti teidän fani. Siinä oli loistava idea ja sitten se asenne, millä te teitte, niin mä oon arvostanut sun tekemistä aina paljon, niin se on kiva olla täällä. Musta pitäisi kertoa itsestä jotain, että tulee tämmöinen terapia. Kauan meillä on aikaa oikein? Tunti aikaa. Mä jotenkin niin oon määrittänyt ehkä itteni niin jonkun muun kautta kuin työn kautta, että mä oon elänyt onnellisen lapsuuden, mulla on mieletön mutsi ja faija ja mieletön broidi ja sitten tällä hetkellä meillä on iso perhe, jossa on 6 lasta ja 2 lastenlasta. Onko mä nopeasti kysyä, ootko sä lestodilainen? Ei. Joo, se heti kato, kun suomalaisilla on yli 2 lasta. Se on tämmöinen uusio perhe, joo, se on okay. Ei ole ehkä semmoinen tyypillinen perhe. Mulla oli semmoinen kuva, nyt mä uskaltauduin kysyä. Mä rakastan tätä kysymystä, se tulee ihan oikeasti, koska moni on epäillyt. Ja mieletön perhe, mä määritän sen ehkä itseni sen siviilin kautta, että mulla on aina ollut tärkeää niin kuin urheilu, ystävät, jonkinnäköinen sivistys ja sitten muiden ihmisten huomioon ottaminen. Ja sitten mä oon päässyt tekemään töitä tietysti niin kuin hienoissa tarinoissa ja ollut mahtavissa firmoissa, mahtavissa organisaatioissa ja jokaisesta asiasta oppinut paljon ja tavannut mielettömän määrän hyviä ihmisiä matkan varrella. Että 52-vuotias siis. Ja sä oot oikein babyface, sä et kyllä näytä niin vanhalta, vaikka 50. Toi on kyllä imartelua. Mä oon näyttänyt varmaan nuorena vanhalta, että se on osa. Ja sitten, jos tämä niinku työn kautta lähtee sitä, niin mä oon tosi nuoresta saakka ollut onnekas, että mä oon päässyt myös johtaa ihmisiä ja ottaa vastuuta muista ihmisistä ja bisneksistä. Ehkä sitä lapsuutta määrittää just se, että on niinku tosi vahvat arvot, puhutaan koti, uskonto, isänmaa, niin meidän perheessä varmaan ne on ollut tosi lähellä. Uskontoon liittyy ehkä enemmän tämmöiset niinku juhlaperinteet ja miten perhe kokoontuu, ja sitten siihen uskontoon on annettu täys vapaus sitten itse muodostaa se käsitys, että ei ollut mitenkään päälle liimattua lestadiolaista tai muuta toimintaa. Sitten mä pelasin oikeastaan koko mun pienen ikäni niin jääkiekkoa, fudista, ja varmaan se ensimmäinen niin kuin haave, mitä olisi halunnut isona olla, olisi ollut niin kuin ammattijääkiekkoilija. Ja mä kävin tämmöisen jääkiekkoilijan kauppaoppilaitoksenkin myöskin. Okay. Että mä oon ollut, koulu on ollut aika helppoa mulle aina, pärjännyt suhteellisen hyvin, ja sitten lukiossa oikeastaan niin kuin tuli shokki ensimmäisen äidinkielen kirjoituksen jälkeen, että opettaja laittoi siihen, että haluaa keskustella mutsin ja faijan kanssa. Ja paljastui, että mulla ihan mieletön lukihäiriö siis. Okay. Ja se ehkä sitten niin kuin jollain määrin niin kuin tuli oivalluksena mulle, että näinhän se on aina ollut, koska mä en ole kauheasti lukenut mitään. Mä oon oppinut aina kuuntelemalla, olemalla kiinnostunut, utelias, kyselemällä hirveästi asioita. Ja se on ollut mun tapa niin kuin oppia. Mutta varmaan se ohjasi osittain sitä myöskin, että mä ajattelin, että mulla ei ole niin kuin kapasiteettia sit lähteä niin kuin isoja pääsykoekirjoja lukea ja sen tyyppistä. Ja sitten mä lähdin sitä niin kuin jääkiekkokaistaa pelaa. Ja uravalinnat oli niin kuin 2 vaihtoehtoa lukion jälkeen. Että lähdekö mä lastentarhan opettajakouluun, koska mä olin vammaisten lasten kanssa 1 vuoden niin kuin tein jääkiekko ohella niin kuin erityisavustajana hommia. Se oli tosi palkitseva ja tosi
hieno duuni. Mä olisin päässyt ainoana miehenä 300 naisen kanssa niin kuin lastentarhaopettajan kouluun ja sitten toinen vaihtoehto oli lähteä 18 jääkiekkoilijan kanssa kauppa-oppilaitokseen sitten niin kuin kaupallista koulutusta ja jääkiekkoa sitten niin kuin tekemään. Ja sitten ehkä siinä niin kuin mun valinto on pitkälti myöskin se, että mä sain jo 20-vuotiaana mun ensimmäisen lapsen, että mun poika on 32-vuotias nyt ja tytär syntyi sitten heti sen perään, että hän täyttää nyt 30. Että tavallaan niin kuin tosi nuoresta jääkiekkoilevasta opiskelijasta ja sitten perheisästä, niin siitä tämä kaikki niin kuin tavallaan lähti. Ja sitten kun jääkiekko ei breikannut, sekin niin kuin jossain vaiheessa on tämmöisiä vähän just väärää aikaa, meni joukkueita konkurssiin ja tuli loukkaantumisia ja sitten perhettä piti jotenkin elättää, niin sitten piti alkaa tekemään töitä. Ja siitä se mun työura sitten niin kuin lähti liikkeelle. Aika värikäs. Mutta tuossa nousi ainakin se, että sä oot urheilijataustainen. Ja sekin on tavallaan kertoo pitkälti sun asenteista. Eli sä oot kilpailija, että sä oot se kilpahenkisesti sulla. Se on työssäkin kyllä yksi tosi iso määrittävä tekijä se, että oikeastaan niin kuin tässä tämä vähän poukkoilee, mutta eikä se mitään haittaa. Mutta sanotaan, että mun oivallus on ollut jo nuorena pitäen se, että yritä löytää mahdollisimman hyviä ihmisiä ympärille. Se pukukoppi ja kaikki se, missä sä oot, niin rakenna siihen sun niin kuin tämmöinen luottamuksen verkko ja ole ihmisten kanssa, johon voi luottaa, jotka on itsekkäitä, joiden kanssa on kiva olla. Ja sitten se toinen juttu on se, että on kiva kisata jostakin. Yrittää olla hyvä jossakin ja parantaa koko ajan sitä, mitä niinku, missä sulla on intohimoa, on se sitten ihmisten johtamista, jääkiekkoa, mitä tahansa, niin sen pelin voittaminen on kyllä tosi kivaa. Kyllä. Ja mun mielestä se liittyy kyllä niinku bisneksenkin tekemiseen, että vaikka mä ohjaan tosi paljon ne pehmeät arvot sen ihmisyyden kautta, niin ilman sitä, että se firma pärjää ja että se menestyy ja ihmiset saa onnistumisia, niin myöskin sitä fiilistä on hirveän vaikeasti niin kuin kasvattaa. Mä en usko, että vaikka sä hävisit koko ajan joka matchi, niin se ei ole kauhean kivaa, vaikka se olisi niin kuin muuten kiva fiilis. Kyllä se, niin kuin se onnistumisen ilo tulee sitten niin kuin yhdessä jaettuna onnistumisen ilona, niin se on se kaikkein paras juttu. Ja mä oon huomannut näitä urheilijataustaiset ihmiset, niin ne yleensä just kun niillä on se, että ne haluaa kilpailla, voittaa, siis yksikään ihminen ei voita yksin, jos on just tiimi, mutta halutaan olla osa, tai että koko tiimi voittaa. Kyllä. Että niillä on se mindset, että nyt me kaikki ollaan tässä ja voitetaan yhdessä. Ja ne on yleensä ne oikeasti, jotka pääsee pitkälle urallaan, koska niillä on se voiton halu. Ja sitten mitkään vastoinkäymiset, tällaiset häviämiset ei ole, vaan pitää tehdä enemmän duunia. Se on just niin. Se on hyvin sanottu toikin puoli, että kyllä se urheilu niin kuin määrittää, että jos katsotaan sitä niin kuin miltä itsestä sisällä tuntuu, niin se on just sitä perheenisää, sitä yhteisöllisyyttä. Sitten sulla on se urheilutausta, josta tulee hirveä määrä ystäviä, hirveä määrä niin kuin sosiaalisia kohtaamisia ja viimeksi eilen yöllä ollaan pelattu jääkiekkoa vanhojen äijien kanssa, että se on niin kuin mieletöntä. Ja sitten minkä ikäisiä ne vanhat äijät on? No siinä on kyllä niin kuin sanotaan 3-5-60 on tuolla jäällä, että se on mahtava yhteisö sekin, tämä Originals-yhteisö, missä me pelataan. Ja saan olla sen joukkueen presidentti, että 17 vuotta ollaan niin kuin tämmöinen loppusijoituspaikka keksitty meille vanhoille miehille, että me tiedetään, että me vanhetaan yhdessä ja tehdään paljon hyviä juttuja kimpassa, seminaareja ulkomaille liikemiesten kanssa ja muuta, että se on mahtava yhteisö. Joo. Ja määrittää tosi paljon myöskin sitä, mitä sit niinku, mikä elämässä on tärkeää. Kyllä. Mutta tuossa kun sanoit, että sä perustit perheen jo aika varhaisessa iässä, 20-vuotiaana, että tavallaan sä olit jo vastuullinen ihminen, että sulla oli se oma perhe, ura, eikö niin, harrastus. Kyllä. Että se, että nyt kun katsoo nykypäivää, niin se on vähän niin kuin se perheen perustaminenkin on siirtynyt niin pitkälle, mutta se monesti ihmiset ei ymmärrä se mitä arvoa se tuo, että se ei ole vain taakka, vaan se oikeasti itsekin kehittyy. Mäkin joskus mietin, että se, että kun mäkin sain 20-vuotiaana ensimmäisen lapsen, niin että mä oon oikeasti, tai se, ketä miksi mä oon kasvanut, on nimenomaan, kun mä menin sitä polkua, että sain varhaisessa vaiheessa lapsia, sitten oli paljon, tiedätkö, että multitaskasin, että se on oikeasti ihminen, joka on pitkään ollut yksin, ei välttämättä, siltä puuttuu se taito tehdä paljon asioita ja niin kuin stressin painesietokykyä ja tällaista, että koetko sinäkin, että mä oon samaa mieltä, että tavallaan ne elämän niin kuin tärkeimmät asiat loksahtaa saman tien paikalle, että niin kuin työ on totta kai tärkeä osa munkin elämää, mutta elämässä on paljon tärkeämpiä asioita, että se on se tärkeä ja
Mä sanoisin, että niin kuin sä sanoit jotenkin tuossa hyvin, että mun mielestä johtamiseen, ihmisten tai lasten kasvattamiseen, kaikkeen mitä me tehdään elämässä, niin liittyy tiettyyn vastuunottamista. Kyllä. Ja varmaan niin kuin jälkeenpäin niin kuin, ne ei ollut mitään vahinko lapsia edes meille, mikä on sinällään vähän niin kuin omituista. Sen ikäisenä haluta lapsia ja sitten tavallaan itsenäistyä tosi nopeasti. Niin se ei ollut niin kuin, siinä niin kuin, se ei tuntunut velvollisuudelta, vaan se tuntui nimenomaan, niin kuin, että se antaa aika paljon. Ja sitten sen ekan vaimon kanssa me erottiin varmaan 2-3 kertaa ja sitten lopullisesti erottiin ja sitä kautta sitten Salla teki 1 lapsen lisää siellä jossain välissä, niin mä sain 1 lapsen, meidän 6 on sitten niin kuin lapsi, joka on mun eikä Liisan biologinen lapsi, mutta Eppu on sitten niin kuin osa meidän perhettä ollut siitä saakka, kun se on ollut 1-vuotias, tai minun perhettä. Et mulla oli tosi tärkeää erojenkin jälkeen aina, että mä hoidan sen, niin kuin sanon, että hoidan sen aina mun velvollisuudet. Puolet lapsista oli aina mulla aikaa ja mä kuitenkin olin yritysjohtaja Hartwall silloin johtoryhmässä ja muuta, että niin kuin mä en kokenut sitä velvollisuudessa, mutta koin sen, että mulla on niitä lapsia niin iso ikävä, että mä en olisi pystynyt olemaan niistä silleen, että mä olisin ollut joku viikonloppu isä tai jotain muuta, että se on niin kuin mulla ei ollut vaihtoehtoa mun oman henkisen hyvinvoinnin kannalta, että mä olisin niiden lapsen kanssa ollut vähempi. Mä halusin olla niiden niin paljon kuin mä halusin vaan mahdollista. Ja totta kai sitten se rytmitti aika paljon, että ne viikot, kun ei ollut lapsia, pystyi tekemään töitä paljon enemmän ja reissaamaan. Ja sitten ne viikot, kun oli lapset, niin sä ehdit 9 duudiin ja lähdet hakemaan niitä hoidosta tai koulusta kuskaamaan jonnekin. Onko sinulta koskaan muuta kysytty, että miten sä isänä kerkeät, koska yleensä naisilta kysytään, multa ainakin kysyttiin, että miten sä, kun sulla on 4 lasta, niin onko sulla koskaan toimittaja kysynyt, että miten sä kerkeät tehdä nämä kaikki, kun sulla on noin monta lasta? Niin, mä aina nauran, kun puhutaan ruuhkavuosista, niin mä jotenkin tuntuu, että mulla on ainakin ollut ruuhkavuodet koko ajan, mutta ehkä se menee just niin, että sitten kun sulla ei ole vaihtoehtoa ja muuta, niin musta jotenkin niin kuin elämä on mennyt aina niin kuin tosi helposti. Ja sitten totta kai meillä on ollut hyvä tukiverkko, että on ollut isovanhempia, jotka on auttanut, jos on ollut tarvetta ja niin poispäin. Ja tosi hyvät suhteet ekspuolisoon ja muuta, että tavallaan kaikesta on aina pystynyt niin kuin hyvin sopimaan. Että sehän on tosi tärkeää, että ne niin kuin lasten ehdolla tehdään eikä aikuisten ehdolla niitä asioita. Mutta niin kuin, ei multa ole kyllä koskaan kysytty. Että se on varmaan just tämmöinen, niin kuin, tässä tasa-arvo mun mielestä ei ole niin kuin löytänyt ihan toisensa. Että naiset kysytään just semmoisia, varmaan kaikki syllystää siihen samaan. Että, kyllä. Että niin kun, ja kyllä se ehkä varmaan niin menee, että niin kun edelleen koetaan, että se päävastuu siitä kasvattamista jotenkin olisi äideillä. Ja mun mielestä se on tosi tärkeää, että kyllähän lapsilla yleensä äitiin on niin kuin astetta lämpöisemmät suhteet. Mutta sitten kun sä oot niiden lasten kanssa yksinään isänä, niin niihin syntyy kyllä niin kuin ihan yhtä lailla niin kuin aika lämmin, niin kuin intiimimpi suhdekin ehkä. No joo. Niin kyllä se voi olla, että toi pieni kysymyskin saa oikeasti. Tässä tulee niin tietynlaista arvostusta, että isätkin on olemassa, nekin on oikeasti kasvattamassa, koska yleensä tämä kysymys tulee aina äidille, kysytään äidille. Kyllä. Äidiltä, niin. Se on totta, mutta sitten kun sä oot elänyt sitä omaa elämää, niin ei sitä sille osaa ehkä niinku mitenkään nostattaa tai hypettää. Et musta se on ainakin ollut aina itsestäänselvyys. Ja kun mä katson omaa lähipiiriä, niin kuin mun mielestä niin kuin kaikki isät nykypäivänä toimii perheenjäsenenä, ja se ei ole enää sitä, että on etäisiä ja faijet ja ulkopuolella siitä kasvatuksesta ja muuta. Että ainakin mun kokemus on siitä sitä, että onneksi se on menossa niin oikeaan suuntaan, tai se on jo aika hyvällä mallilla varmaan monessa perheessä. Mutta sä oot aika varmaan rento isä, että on ainakin positiivinen hymyilevä, mutta sä oot ihmisenäkin tosi semmoinen. Kyllä varmaan hermot helposti lähestyttävä. Kotona menee, mutta mulla on kyllä ollut, niinku, ehkä se, kun tässä määrittää itteni, mä oon kyllä joka paikassa, missä mä oon elämässä, mä oon samanlainen ihminen. Johdan mä ihmisiä, tai on mä isänä kotona tai siellä jääkiekkojoukkoissa, niin mulla ei ole niinku mitään rooleja, mitä mä pelaan. Mä oon niinku, joskus nuorena oivalsin sen, että mä oon tosi vähän huonolla tuulella. Jos mä oon huonolla tuulella, niin mä en näyttäydy, mä oon mieluummin piilossa. Mulla ei ole niinku, varmaan niinku ihmiset kokee vastoinkäymisiä. Mä näen niissä vastoinkäymisissä aina sen, että se on taas uusi mahdollisuus tehdä jotain uutta ja sitten uudistua ja oppia jotain uutta. Ja ilo on kyllä ollut niinku aina läsnä, siis sillä tavalla jotenkin mun elämässä ja niinku, se ei ole mitenkään, toivottavasti mitenkään päälle liimattua, vaan että niinku aidosti mä oon kyllä hyvän tuulinen ja mä herään joka aamu niinku onnellisena töihin. Ja sanotaan vaikka siellä koulussakin, niin varmaan semmoinen ADHD ja vähän ylivilkas ja sitten mä muistan, kun mä sitten ylioppilaaksi pääsin ja mun äiti oli sitten kutsunut meidän kaikki 3 ala-asteen, yläasteen ja sitten lukion rehtorit, hän tunsi ne jostain, niin meille kotiin ja
Sitten mun isoisä, vanha upseeri, kysyi niiltä, että minkälainen oppilas se Sami niin kuin siellä koulussa on. Niin ne katsoi toisiinsa, että kuka kehtaa vastata. Ja sitten se lukiorekki sanoi, että siinä on kyllä se hienoa, että se tulee aina onnellisena kouluun ja se on hyvällä tuulella. Ja on sillä vauhti päällä. Mutta mä oon niinku rakastanut lähteä kouluun, se on niinku sosiaalinen tapahtuma. Mä oon ollut siellä puoli tuntia ennen kuin koulu on alkanut, kentällä pelaa fudista tai jotain. Ja mä oon mieluummin jäänyt sinne hengaan vaikka vähän koulun jälkeen. Mä oon niinku rakastunut sitä tapahtumaa, että ihmiset kokoontuu ja ollaan siellä niinku vietetään päivää. Mulla on ihan samanlainen suhtautuminen töihin, että töihin on ihan mielettömän kiva mennä, kun siellä on muita ihmisiä. Kyllä. Ja se on niinku, ei mitenkään rutiiniomasti, vaan se on niinku, se on tosi mageeta tavata ihmisiä ja Mä vähän saman kuin sinä, mulla on ihan sama fiilis. Mun tosta tuli mieleen, että yrittäjät hän on onnellissa, kun on vähän ADHD, että pitää olla drivea ja koko ajan tehdä jotain. Ja ne yleensä on ne, jotka menestyy. Jos me nyt palataan siihen yrittäjyyteen tai puhutaan sun urosta, niin sähän on perustanut firman silloin aikoina ja sitten se... Kerrotko vähän siitä? Se on hienoa, että sä rinnastat mut yrittäjyyteen. Kun mun vaimo on täysi yrittäjä, Liisa on niin tehnyt sitä 30 vuotta kohta, niin mä näen sen vähän erilaisena, että mä oon ollut ehkä enempi yritysjohtaja, joka on tehnyt yrittäjämäisesti töitä. Mä oon ollut osakkaana kyllä niissä firmoissa ja nytkin on taas osakkaana, mutta sen yrittäjyyden riskiin liittyvät niin kuin rahoitukset ja omakotitalojen kiinnittämistä ja kaikki sellaista. Et ehkä se riski on ollut siinä, että mihin käyttää omaa aikaa ja mihin investoi niin kuin omaa pääomaa ja muuta, mutta mulla ei ollut ehkä sitä niin kuin yrittäjyyden riski, mutta mä oon päässyt niin kuin, esimerkiksi tässä Smiley, henkilöstövuokrausbisnes, joka sitten aikanaan Restamaxi osti itse asiassa, ja mä pääsin heti siinä alussa perustamaan pientä firmaa, joka sitten niin kuin 5 vuodessa kasvatettiin 12 miljoonasta noin pyöreästä 150 milliin. Niin se oli kyllä intohimoinen niin kuin matka, ja tehtiin paljon yrityskauppoja, tavattiin yrittäjiä, oikeasti yrittäjiä, jotka oli aloittanut omat bisneksensä, niin päätyi meidän kanssa samaan perheeseen. Ja sitten orgaanisesti kasvettiin tosi isosti mukana. Et voi sanoa, että ja sitten kun mä olen ollut Hartwallilla, oli 15 vuotta, niin kun, mä olin tosi nuori, kun musta tuli myyntijohtaja. Mä olen ollut Hartwallin johtoryhmässä niin kuin reiluna 30-vuotiaana. Näin jälkeenpäin, ei sen ikäisiä ihan hirveän montaa niin tuommoisten Hartwallin tason johtoryhmissä ole. Mulla ei ole korkeakoulutusta, mulla on käynyt kyllä niin kuin, varmaan osittain niin kuin hyvä tuuri, että mä olin just oikeaan aikaan oikeissa paikoissa. Sä olet oikea henkilö myös varmasti. Niin, mä oon tehnyt niin kuin yrittäjämäisesti sitä mun omaa työtä ja se Hartwall oli hieno koulu. Se oli perheyritys silloin, kun mä tulin ja ei katsottu ohjekirjasta, miten niin kuin johdetaan, vaan että yrityksellä oli hienot arvot ja sitten johtajilla oli tehtävä johtaa niiden arvojen mukaisesti ja tehdä ratkaisuja. Ja sitten kun mä nuorena poikana kysyin jostain tärkeää, että mitä jos mä mokaan, niin mun ihanat esimiehet sanoivat, että sit sä saat vähän korville, mutta sitä sun pitää tehdä, että sulle maksetaan siitä, että sä otat riskejä ja sä teet niin kuin asioita. Ja se oli niin kuin hieno koulu niin kuin yrittäjämäiseen yritysjohtamiseen ja sen organisaatiossa siinäkin oli 120 ihmistä, laitepalvelua ja vientiä tai duty freetä, koko ravintolamyynti, puhelinmyynnit ja mä jossain vaiheessa muistan, kun mä katsoin, että mä oon näistä 3. nuori näistä tyypeistä ja mä kannan kaikesta vastuun ja annan kultakelloa, kun ihmiset jää eläkkeelle ja silloin jotenkin niin kuin mä tajusin, että mä oon just oikeassa paikassa, että niin kuin mä koen, että niin kun mä arvostan näitä jokaista ihmistä tosi paljon ja mä fanitan ja mä saan ne hyvälle tuulelle, kun mä tuun duuniin, niin se on niin kuin aika yksinkertainen resepti sitten jotenkin kuitenkin, että oot oma itsesi ja yrität antaa toisille vähän enemmän energiaa, kun otat niiltä pois sitä, niin se on. Ja sitten totta kai niin kuin bisnekseen liittyy aina se, että pitää olla niin kuin selkeät strategiat ja visiot ja se on mun mielestä taas semmoista niin kuin vähän strukturoitunutta tai sellaista, että se ei ole niin vaikeaa itse asiassa niin kuin mun mielestä, että bisneksen tehtävä on tehdä niin kuin kasvaa ja sen tehtävä on tehdä hyvää tulosta ja se on niin kuin helpompi ymmärtää, mutta sitten se, että miten sä saat ne ihmiset ymmärtämään sen, miten sä saat ne ihmiset niin kuin luottamaan siihen, että on hyvä tiimi, missä sä oot mukana ja kaikkea muuta, niin se on niin kuin paljon vaikeampi osata sitä johtamista. Kyllä. Nyt, jos mä palaan vielä siihen, kun kerroit siitä firmasta, jota sä kasvatit, sanoit 12 miljoonasta. No sitten se luokka oli varmaan se semmoinen Staff Invest, joka me silloin Restamax pörssiyhtiö, jonka hallituksessa mä olin, niin me ostettiin se ja sitten mut pyydettiin siihen vetämään ja osakkaaksi siihen niin kuin hommaan. Et varsin niin kuin löyhät kädet annettiin niin kuin tehdä niin kuin töitä. Okay. Ja siinä oli 2 isoa merkittävää asiakas, se Restamax itse ja sitten muutama muu ravintolapuolen merkittävä asiakas. Ja siitä se niin kuin lähti, mitä me lähdettiin kopioimaan sinne niin kuin henkilöstövuokrausbisnekseen. Ja
mun mielestä me 3 vuoden, ekan vuoden niin kuin tavoite oli 50 milliä saada puhki, niin me päädyttiin johonkin 100 milliä ja sitten meidän hallituksen puheenjohtaja sanoi, että tämä meni yllättävän hyvin. Mutta miten kun se on noin kova kasvu, varmasti siinä on tosi paljon epäonnistumisia, sisäisiä konflikteja tällaista, koska se kuuluu varmasti, että se ei ole mikään helppo kuitenkin, eikö niin, vaikka tuli hyviä myyntejä. Miten sä kertoisit enemmän niistä sisällöistä, mitä siellä tapahtui? Että se ei ole varmaan ollut semmoista kuitenkaan helppoa. No sanotaan, että niinku periaate oli edelleenkin se, että yritän löytää hyviä ihmisiä ympärille, sellaisia ihmisiä, jotka haluaa olla parempia siinä duunisko joku muu, niinku, ja sitten yhdessä yritetään pitää niinku mahdollisimman hauskaa ja tehdä kivaa. Niinku, resepti on niinku, musta mielestä edelleenkin monistettavissa, ja se on se, mihin mä niinku pyrin, että se työyhteisö. Ja mä luulen, että me tehtiin aika ainutlaatuinen yrityskulttuuri tosi nopeasti, siellä vaihtuvuus oli tosi pieni. Mä olin itse palkkaamassa melkein kaikki ihmiset, se niin kuin 150 ihmistä, kun mä jossain vaiheessa olin, mä muistin kaikkien nimet. Tämä ei ole mitään brassailua tai mitään sellaista, mutta mä tiesin, ketä missäkin on ja mitä ne tekee ja suurin piirtein montako lasta niillä on ja muuta. Että se tavallaan se kapasiteetti riitti just siihen. Ja haasteita, niin varmaan se, kun me ostettiin yritysostoja tehtiin paljon, niin totta kai niiden kulttuurien yhteenlaittaminen oli niin kuin tärkeää. Ja ne, missä me onnistuttiin, niin lähtökohtaisesti se aina lähti siitä, että ne arvomaailmat kohtasi siinä ostovaiheessa. Ja sitten niin jälkeenpäin tajusin, että ehkä muutama kauppa olisi voinut jäädä tekemättä, koska niin kuin niiden ihmisten arvot, ne tapa, joilla ne niin kuin teki töitä, oli hyvin erilaista. Niitä ei oikein mitenkään saanut integroitua siihen niin kuin toimintaan. Ja sitten siinä vaiheessa yleensä tapahtuu se, että kannattaa erkaantua toisistaan. Tämä ei niin kuin ole niin kuin järkevää jatkaa niin kuin yhteistyötä, jos ne on niin kaukana toisistaan ne niin kuin näkemykset, missä mennään. Et se matka niin kuin, oikeastaan siellä ehkä se pahin vastoinkäyminen oli, että me yritettiin pörssilistata sitä yhtiötä ja me epäonnistuttiin siinä sillä tavalla, että me ei saatu sitä listautumista läpi. Ja se on iso rypistys ja sitten varsinkin toimitusjohtaja ja talousjohtaja joutuu tekemään siinä tosi paljon töitä ja sä vedät semmoisessa sumussa niin kuin puoli vuotta suurin piirtein niin kuin myyt pankkiireille Lontoossa ja Pariisissa ja Ruotsissa niin kuin joka päivä ja rakennat sitä niin kuin sijoittajatarinaa, niin se jäi niin kuin meillä piippuun. Monen syyn takia toisaalta saatiin kyllä kerättyä 30 miljoonaa rahaa, mutta pankkiirit ei sitten niin järjestänyt sitä loppua. Et se oli vähän niin kuin, että tehtiin mieletön duuni, treenattiin koko kesä vähän niin kuin lätkässä ja sitten se loukkaa nyt ennen peliä, että sitä pelistä ei päässyt alkaa. Mutta sekin oli niin, että se niin kuin pettymyksen jälkeen, niin muistan sen perjantai-illan, kun sitten näytti, että tämä ei onnistukaan, niin mä jäin sinne toimistolle vähän niin kuin kova urheilusuorituksen jälkeen, vähän niin kuin jopa itki ja niin kuin piristin, ei sen takia, että olisi jotenkin niin kuin, se olisi ollut niin dramaattinen epäonnistumiselle firmalle, koska se firma se huonompi ollut mitenkään, vaan että se duuni meni vähän niin kuin hukkaan. Oliko se sulle tosi tärkeää? Että ei se, totta kai siis, kun sä lähdet tekemään jotain, että se tavoite on päästä maaliin, niin sitten jos et sä pääse, niin se on vähän niin kuin, että tämä jäi vähän kesken. Ja sitten mä soitin vaan himaan, mä sanoin, että mä tuun vasta sitten, kun mä tuun hymyille tää tulos. Ja sitten maanantai meillä oli vähän niin kuin uudet suunnitelmat, että mikä sitten se seuraava vaihtoehto tälle firmalle on. Että sen firman etuhan siinä koko ajan ajateltaan ja niiden omistajien juttu, eikä niinkään itseensä. Että vaikka mä olisin varmaan silloin saanut omat osakkeeni pörssissä jonkinnäköisen noterauksen niille arvolle, niin en mä kyllä omaa niin kuin vaurastumista tai mitään sellaista niin kuin itkenyt. Tai en mä niin kuin rahaa osaa kahdesta elämässä muutenkaan itkeä. Mutta tuossa nostit hyvin esille sen, että johtajakin on ihminen, joka voi itkeä just epäonnistumisesta. Eli monet tuntuu, että monet ei ymmärrä sitä, että niitä nähdään vaan johtoasemassa oleva niin ihmisenä. Mutta niin, ehkä mä jotenkin koen, että mun mielestä se johtajan asema on vähän sellainen, että kyllä sä oot yksi niistä muista siellä. Ja sitten sen johtajan täytyy tulla paikalle silloin, kun sitä tarvitaan, että kukaan muu ei voi niin jotain toimintaa ratkaista tai tehdä. Varmaan mulla on tosi vahvat periaatteet ja mä oon joskus niin kuin tosi niin kuin päättävänä, että tätä tehdään, että silloin se kuuntelumoodi voi olla pienemmällä, mutta mä en koe, että minä johtajana asemassa olisi jotenkin erityisessä asemassa, että multa odotetaan, että mä aina ratkaisen tai muuta. Että musta niin se, semmoinen tasa-arvoisuus on hieno asia. Ja nyt kun me Wolfilla lähdetään vaikka liikkeelle, että meitä on 20 upeata ihmistä, päästään niin kuin rakentaa henkilöstövuokrausta niin kuin täysin uudestaan. Siinä just tulee nämä samat prinsiipit, ihan mielettömät tyypit. Suurin osa niistä on osakkaana mukana. Meillä ei tule mitään johtoryhmiä, me jaetaan kaikki tieto kaikille
niin kuin tasavertaisesti. Sitten tehdään tosi läpinäkyvä niin kuin jokaiselle ihmiselle, joka siinä on työssä. Meillä ei saa lähettää niin kuin sähköposteja niin, että on kopioitu ihmisiä turhan takia. Että niin kuin tehdään siitä niin, että päätöksenteko on mahdollisimman alhaalla. Ja sitten meillä on yhteisiä komiteoita, missä ne parhaat ihmiset vaikka markkinointiin liittyen, niin ne tekee päätöksiä siellä. Ei mun tarvitse osallistua niihin kaikkiin päätöksentekoihinkaan. Ihmisten palkitsemiseen liittyviä asioita, me yhdessä sovitaan ne asiat ja että yritetään rakentaa semmoinen yrityskulttuuri, jossa nyt sitten se vastuu otettaisiin tosi alhaalta ja sitten taas mä oon yksi niistä ihmistä, joka hankkii uusia asiakkaita, hankkii työntekijöitä, tekee sitä samaa duunia, mitkä kaikki muutkin tekee, mistä se, niin se tulos sitten syntyy loppuviimeksi. Mutta onhan kuulostaa ihan startupilta. No, se on kyllä, niin kuin, nyt ollaan niin kuin ihan startupin ytimessä kyllä, mutta toki niin kuin, vähän eri siinä mielessä, me ollaan WolfWorks on siis päässyt osaksi niin kuin Wolfia, joka on 34 vuotta vanha hieno firma, johon sitten niin kuin, joka sitten niin kuin tässä on se pääomistaja kuitenkin ja rahoittaa tämän matkan ja me ollaan osa sitä Wolfin kasvustrategiaa ehdottomasti, että työpaikkatuotteista mennään enempi palveluiden tuottamiseen ja palvellaan suomalaisia yrityksiä niin kuin myöskin sen työvoiman saatavuuden ja osaajien saatavuuden suhteen, että on niin kuin, ollaan niin kuin startuppi tämmöisen vanhan perinteisen suomalaisen yhtiön sisällä ja se tekee siitä kyllä niin kuin aika ainutlaatuisen niin kuin kokonaisuuden kyllä. Kyllä. Pääsin vähän mainostamaan. Hyvä, mutta mainostavaa. mutta jos mennään vähän taaksepäin ajassa, ennen kuin sä olit Wolfin osakas ja toimari, niin kerrot, että olit vuoden kotona. Vuosi tässä on nyt mennyt suurin piirtein, että on päässyt takaisin työelämään takaisin. Mitä sä teet siinä sen vuoden aikana? Se oli kyllä niin kuin tajuton vuosi. Että ensimmäiset 2 kuukautta mulle kaikki kaverit sanoivat, että sä oot niin hyvä kundi ja sä tunnet kaikki, että sulle soi kyllä puhelimet kohta, että sut otetaan jonnekin duuniin. Ja. Aika hiljasta oli. Okei, ehkä kaikki ajattelin, että se kuitenkin soi. Niin, mutta se oli ihan mieletöntä. Mä ajattelin, että no totta kai näin siinä varmaan käy, että kohta mua aletaan johonkin kysyä. Ja sitten kuitenkaan ei käynyt. Ja sitten mä ekaa kertaa elämässäni päivitin CVn. Okay. Ja päivitin CV, mitä mä en ole koskaan oikeastaan tehnyt, koska jotenkin mä oon aina niin kuin mä oon johdattunut johonkin duuniin ja mä oon aina niin kuin, vähän niin kuin päässyt niin kuin töihin ilman mitään sen kummempaa niin kuin työn hakemista, voisi sanoa, että on aina pyydetty johonkin töihin. Sitten mä päivitin CV ja kysyin, että ketkä täällä on ne headhunterit, johon tämmöinen niin kuin pörssiyhtiön niin kuin toimitusjohtaja, niin kuin, ketä löytää duunia. 6 headhunterille laitoin viesti, 1 niistä vastasi. Oho, ihme. Mä taisin yrittää soittaakin niille, mutta ei ne vastannut puhelimiin. Ja sitten mä niinku mietin, että okei. Mikä tässä, onko tämä se ikäsyrjintä? No en tiedä. Mä en osaa sanoa. Että, aika jännä. Mä itse asiassa tuli vähän siihen tulokseen, että mä oon aika huonosti brändännyt itteni niin kuin toimitusjohtajana. Mä en ole missään LinkedInissä. Okay, niin mä en itse asiassa ole koskaan käyttänyt headhunting-palveluita, pois lukien tietysti oman firman niin kuin palveluita, mutta niin kuin koko mun nuoren, sen 20 vuotta, kun mä suurin piirtein johtajana ollut, mä en ole koskaan käyttänyt headhunting-palveluita. Mä en tunne niitä henkilökohtaisesti. Mä oon löytänyt ne avaihmiset ilman niitä palveluita niin kuin oikeastaan aina. Ja voi olla, että se olisi vaatinut sen, että mä olisin niinku rakentanut niitä suhteita niihin headhuntereihin jo matkan varrella. Niin. En tiedä. Ja sitten ehkä niinku kaupitellut itteensä, mutta ehkä se toinen juttu on ollut se, että on ollut niinku onnekkaassa asemassa, että on aina niinku tarjottu töitä. Ja nytkin tämä päätyi sitten niin, että mähän olen ollut Wolfin toimitusjohtaja, että se on kiva nähdä, että vanhat työnantajat edelleen haluaa tehdä sun kanssa yhteistyötä. Että se on niin kuin hienoa. Ja sitten totta kai vanhoja työntekijöitä on tosi paljon tullut mukaan, että ne haluaa tehdä mun kanssa töitä. Se on niin kuin, ehkä se kaikkein kivoin palkkio sitten, mieluummin se, että headhunterit koko ajan soittaisi ja tarjoisi. Mutta kyllä siinä niin kuin, en mä ehkä uskooni menettänyt kertaakaan, eikä mä niinku omaa itsetuntoonikaan menettänyt, että vaimoni Liisa sanoikin, että sä oot ainoa, kelle tuommoiset potkut sopii, että sun itsetunto kestää, mutta kyllä mä tajusin sen, että en mä oon myöskään määrittänyt itteeni niinku ihmisenä jonkun, että mun täytyy olla jonkun pörssiyhtiön toimitusjohtaja tai jotain muuta, että se ei ole niinku mun identiteetille se oleellisin juttu ja se on ehkä se niinku selkeä oppi, mutta sitten mitä mä tein, niin meidän Onni on 13V tai 12 silloin oli ja meillä on Onni paras kaveri Antuman, asui meillä vuoden, niin mä kuskasin niitä joka aamu kouluun, ulkoilutin koiraa 2 tuntia, söin ilmaisen lounaan melkein joka päivä, koska mä oon matkan varrella tarjonnut lounaita aika paljon, niin mä sanoin, että nyt kun mulla ei duunia eikä tuloja, niin kai te maksatte mun lounaa, se oli hyvä. Ja sitten mulla oli
2 kertaa viikossa oli pipolätkää Ville Gallen kanssa. Niillä on mieletön yhteisö tuolla Hernesaaressa. Pikku Askis pelattiin lätkää nuorten räppäreiden kanssa. Okay, ja sitten oli 2 kertaa viikossa oli padeli, että tuli tehty urheilua aika paljon. Ja sitten perjantai-aamuisin, kun mä käyn aamujäillä tuolla Kiekko-Vantaan veteraanien kanssa, niin joka toinen perjantai mä yritin hakea mun lapsen Elman sitten, että vietettiin aina perjantaipäivä yhdessä aamujäiden jälkeen. Syötiin lounas ja sitten joskus jäi yökylään meille, niin suuntui aika mahtava yhteys semmoiseen 2-vuotiaan lapseen, niin se oli niinku ehkä tämän vuoden niinku ihanin antio se, että mulla Elmalla on niinku ikuisesti joku muisto siitä, että tommoinen vuosi vietettiin yhdessä. Tulee oikein kylmät väreet, alkaa kyytelehtiä. Ihana. Eli tekemistä riitti. No, tekemistä riitti, joo. Se oli varmaan semmoinen hyvä tämän taukko, että saa oikeasta aikaa, koska toimarin oleminen ei ole helppoa ja sitten on jotenkin, että koko ajan niin työssä jotenkin, että sä sait löytää itseäsi ja olla enemmän perheen kanssa. Se on varmaan just näin ja sitten mä en kuitenkaan tarttunut mitään hekästä. Mä oon vähän niin kuin, mä käyn kierroksilla, että en mä olisi tarttunut mitään hengellystaukoa, mutta sitten muutamalta ihan tosi hyvät ystävät kysyivät, että mihin mun pitäisi nyt käyttää aikaa, niin ne ohje oli se, että yritä olla käyttämättä sitä yhtään mihinkään, että yritä oppia olemaan. Niin. Ja sitten kun mä kuuntelin äänikirjoja ihan älyttömän määrän ja tavallaan vietiin semmoista jotenkin tuntui siitä, että löytyi semmoinen sisäinen rauha, että ei sitä tarvitse kaikkea aina olla säätämässä. Kyllä. Vaikka paljon kaikkea tapahtuikin senkin vuoden aikana. Nyt ainakin opit, että nyt on korkea aika brändätä ja tehdä se linkkari tai käyttää linkkari. Joo, mä jotenkin edelleenkään mä en ajatellut, että tarvitsee sitä tehdä. Sitä mä en tehnyt sen vuoden aikana, mutta se ei osittain, mä en missään sosiaalisessa mediassa, ja moni varmaan sanoo, että tästä olisi hyötyä sun moneen bisneksiin ja verkostoitumiseen, mutta mulla ehkä se kirjoittaminen, se lukihäiriön takia on vähän haastava, tai ei ole, voi sanoa, että haastava, mutta se ei ole mulle ominainen piirre, että mä mieluummin tapaan ihmisiä, mulla on ihan mieletön määrä ystäviä, ja kyllä mä kuulen, mitä ne tekee muidenkin kautta, No siellä on kaikki, sanotaan. Niin, no se on varmaan näin, paitsi minä. Joo, mutta siellä onhan näitä työkaluja, ja sitten voit jonkun pyytää, joku, joka tekee sulle kaikki markkinointi. No joo, mutta silloin se olisi mun mielestä taas aitoa. Ja silloin aikanaan, kun mä oon niin paljon vanhempi kuin sinä, kun ne tuli, niin mä kyllä yritin lähteä mukaan, mutta sitten mun tämmöinen velvollisuuden tunne ja tämmöinen inhimillisyys, se, että joku laittaa joku, niin mä olen vastailemaan, että näihin pitää kaikkiin vastata. Ja se sovi mulle silleen, niin sitten mä ajattelin, että eihän mä pysty mitään muuta tekemään, kun näihin laittaa peukkuja ja jotain muuta. Joo, mä oon jotenkin, mä oon hyväksynyt sen, että mulla ei ole oikeassa aikaa. Mulla on mä tiedän tämän tunteen, että ei mullakin ole semmoinen velvollisuuden tunne, pitääkö nyt vastata. Jos mä kerran avasin, mun pitää nyt palata siihen, että sellainen sisäinen, että vitsi on olo, että sä oot nyt avannut, tai henkilö näkee, että mä luin sen, mutta se ei ymmärrä, että mä olin kiireessä. Kyllä. Mutta se oppii mutta kyllä se oikeasti auttaa, varsinkin nyt kun se on tämä liiketoiminta, niin että se tavallaan on helposti löydettävä ja löydettävissä. Ja tietysti asiakkaat löytää muutakin kautta ja tavallaan se semmoinen ehkä se, mihin me pyritään tässä nyt koko meidän tässä uudessakin bisneksessä, että kun puhutaan paljon digitalisaatiosta, automaatioista, tekoälystä, niin toki ne asiat pitää olla siellä prosesseissa mahdollisimman automaattisia, mutta meidän pääsanoma on se, että ollaan mahdollisimman henkilökohtaisia. Eli perinteinen firma vai? No siinä mielessä perinteinen firma, että me uskotaan, että se meidän ero muihin tulee siitä, että me tunnetaan meidän asiakkaat henkilökohtaisesti, me tunnetaan mahdollisimman hyvin ne meidän vuokratyöntekijät ja kokoiset työntekijät, ollaan henkilökohtaisia. Ja sitten se ammattitaito ja se bisneksen kehittäminen tapahtuu ensisijaisesti sen kautta, että tunnetaan ne ihmiset ja sitten sitä kautta saa tuntea ne bisnekset paremmin. Ja ei ole kovin moni varmaan nyt ääneen sanonut, vaikka se aika klisee onkin, mutta mä uskon siihen, että se on se meidän suurin voima tässä. Kyllä, että automatisoidaan kaikki se, mitä voidaan, mutta taas pidetään uniikkina ne ihmissuhteet ja ja se ei mun mielestä tule linkkareilla, eikä se tule Facebookilla, eikä Instagramilla. Ei tule kyllä. Ja vaikka mä en niissä ole, niin mä kuitenkin koko ajan seuraan tosi aktiivisesti. Mulla on tosi paljon ihmisiä, jotka ymmärtää niistä, niin mä yritän oppia koko ajan asioita, mihin niitä kannattaisi hyödyntää, mitä ne kannattaa tehdä. Mutta tähän henkilökohtaiseen brändäämiseen tai siihen, mitä minä olen, niin mä en koe, että mä tarvitsen sitä.
Ja se helpottaa mun elämää todennäköisesti aika paljon. Muistaakseni sun linkkarista puuttuu jopa profiilikuva, jos mä nyt oikein muistan. Ei mulla ole linkkari ollenkaan. Ei vai, sitten onko se joku toinen Sami asiakainen? No voi olla, että mä oon joskus siis, niin tämä on varmaan silloin, kun se on joskus linkkari perustettu 1800-luvulla, niin mä oon laittanut sinne, avannut sen, mutta sekin meni niin, että sitten kun mä oon perehtynyt siihen, niin sieltä tuli hirveä määrä kutsuja. Ja mä ajattelin, että ei hitto vieläkään. Muuten se alkaa perehtyä tähän, että nyt mä niinku lopetan tämän kokonaan. Okay. Että ei mua sieltä kyllä pitäisi löytyä. Okay. Kyllä mä oon niinku surkea tuossa mielessä kyllä, mutta niinku kyllä se muutakin kautta löytyy. Kyllä, ihan googlettamalla. Niin, googlettamalla ja kai se mun numero muistissa. Että. Mulla vaihtoi, mä siirryin Androidista iPhoneen, niin mulla jäi kaikki numerot siihen vanhaan puhelimeen. Mutta kuitenkin sä oot kuitenkin elämän nähnyt, kokenut, ja nyt on uusi alku, ja sulla on hyvä asenne, sä oot ihanan aurinkoinen, positiivinen, nauravainen. Yleensä yritysjohtajista ne ei näyttäydy samalla miten sinä olet. Ihmisen oli liian pukku päällä ja tällä perustoimari on yleensä, tai semmoinen kuva mä olen aikaisemmin saanut, että ne on sellaisia keski-ikäisiä miehiä, joilla on pukku päällä liian tiukkoja, ovat varovaisia, mitä sanovat. Mutta sinä et ole sellainen. No hyvä. Ja onko se hyvä asia? Se on tosi hyvä asia. Sä oot ihmisläheinen. mutta tässä on hyvä, niinku, tässä on tarina kuitenkin, mitä sä oot käynyt pari vuotta sitten, ja olet nyt saanut uuden mahdollisuuden, olet rakentamassa uutta firmaa hyvällä asenteella. Tämähän olisi tosi hyvä oppia nuorille, jotka ei tiedä, että se ei välttämättä, se polku ei ole yksisuorainen ja helppo, että siinä on monivaiheinen, että saattaa tulla stoppia ja yhtäkkiä joutuu jotain uutta tekemään. Että, se on totta. Eli onko sulla, ootko aikaisemmin kertonut tämä tarinaa ennen tätä podcastia? Varmaan näin kivaan niin tilanteeseen aikaisemmin päässyt, että niin käytettäisiin aika minusta puhumiseen, vaan se on tavallaan mielenkiintoista itselle, mutta en tiedä, onko kellekään muulle mielenkiintoista. On varmasti, joo. Sanotaan, että mä oon tosi avoin, että aina kun mä oon jossain paikoissa, mä kyllä niin puhun ne asiat silleen, miten se on. Mulla on muutamia noita opettajaystäviäkin, niin mä oon tainnut joskus käydä koulussa niin puhumassa siitä, mitä se on, tai mikä se uratarina voi olla niin jotain muutakin, että pelaat jääkiekkoa ja sitten rupeat tekemään töitä tai oot, niin kuin, kehityt sen työn mukana. Mutta toki niin kuin, en mä halus nuorilta myöskään niin kuin, omia lapsia ja muuten, niin on niin kuin, se opiskelukin on tosi tärkeää. Ja sitten kun nämä työurat pitenee nyt, niin kuin, että ajatus on se, että tai me ollaan varmaan sun kanssa molemmat sellaisia, että me ei olla ikinä eläkkeellä. Mulla on vähän niin kuin sama niin kuin ajatus siitä, että mä tarvitsen sen työyhteisön ja kaiken sen, mitä se on, mutta kun ne työurat pitenee väistämättäkin sinne 70-kymppiseen, niin se kannattaisi niin kuin sitä opiskeluaikaa käyttää mahdollisimman paljon siihen, että niin kuin sivistää, rakentaa niitä verkostoja siellä, tekee kaiken sen, mikä tuntuu hyvältä siinä nuoruuden vaiheessa. Mutta sitten niin kuin, ei se ole poissuljettu, että hyppää saman tien duuniin ja oppii sitten duunikin kautta. Et mun mielestä se on ehkä jonkin verran niin kuin vähän arvostettu se, että työn kautta oppiminen on niin kuin tosi tärkeää. On. Ja se niin kuin joka päivä voi oppia uutta ja sen niin kuin työn ohessa voi opiskella koko ajan kaikkea uutta. Nyt, mutta kuitenkin nykynuorissa niin niiltä puuttuu se, että ne ei näe itseään yhdessä työpaikassa eläkeikään asti. Et se vaihtuvuus on nyt nykyään normi. Yeah. Ja sen takia meillä on, itse asiassa me itse nykyään tämän Hoive Healthin kautta, meillä on Hoive Health, en tiedä olen kertonut, mutta se, että sen alustan kautta halutaan nyt auttaa, että nämä terveydenhuollon ammattilaisetkin voi harjoittaa sitä omaa osaamista olemalla yrittäjiä. Yeah. Eli nyt kun se yrittäjyys on uusi trendi Suomessa, eikö niin? Kyllä. Eli sehän antaa sen vapauden, että sä voit tehdä omilla ehdoilla töitä tälle. Kyllä. Ja sitten, että ei ole sellaista johtajaa, että sä teet kun lystää työtä. Totta kai se työ on semmoinen aina, että ootko työntekijän roolissa vai yrittäjä, mutta pitää saada elantoa, eikö niin? Kyllä. Mutta mä uskon vahvasti siihen, että liikkuvuus tulee olemaan semmoinen uusi, tai se, että ihmiset liikkuu paikasta toiseen, työpaikasta toiseen. Että se ei ole enää sellaista, että ollaan yhdessä paikassa ja halutaan, että tämä henkilö on niin hyvä, että se jää meille ikuiseksi, tai se, että se on niin kuin ihan loppuun asti, vaan että sitten todennäköisesti tämä henkilö on jonkin aikaa teillä, meillä, jolloin se oppii, ottaa kaikki hyödyt irti ja lähtee toiseen paikkaan, ja taas tulee. Että se on semmoinen jatkuva oppimista työyhteisössä. Ootko ajatellut tätä? No olen ajatellut tosi paljon. Ehkä se just se kuva siitä, että 70-luvulla me syntyneet, että otetaan asuntolainen ja mennään johonkin töihin ja se on turvallista, niin se on
poistunut kyllä ehdottomasti ja se polarisoituu tosi paljon. Et mä oon edelleenkin sitä mietin, että siellä on varmaan joukko ihmisiä, jotka näkee sen samalla tavalla kuin omat isänsä ja äitinsä, että pitää päästä duuniin ja pitää niin kuin tehdä kaikki se juttu. Mutta sitten niin se nuorten joukko on niin kuin paljon niin kuin niin kuin se polarisoituu tosi paljon, siis se niiden ihmisten niin kuin tahdot ja tilat ja sehän tekee niin kuin Hoiva Healthista ja Wolfworksista ja vuokratyömarkkinasta tosi mielenkiintoisen, koska se nimenomaan on niin, että se on aivan uudenlainen tapa tehdä töitä erilaisissa työyhteisöissä. Itse päättää, kuinka paljon tekee, missä tekee. Ja itse asiassa aina se uusi työyhteisö mun mielestä kouluttaa sitä ihmistä myöskin. Ja sitten tulee parempi siinä omassa duunissa vielä, jos silloin kanavat auki ja jos se opiskelee tai niinku kuuntelee ja tunnistaa, ketkä täällä on niitä viisaita, ketä kannattaa niinku seurata ja kuunnella. Tismalleen samaa mieltä. Sen takia mä uskon, että näille bisneksille on tulevaisuudessa vielä niin kuin paljon enemmän kysyntää, koska ne palvelee nimenomaan niitä nuoria, niitä työmarkkinoille niin kuin eri tavalla töitä jotka haluaa tehdä töitä eri tavalla. Ja siinä pääsee myös matalalle kynnykselle, että se ei ole sellaista jo. Se on just niin. Se on just niin. Mä joskus pohdiskelin, miten minusta tuli tämmöinen yrittäjä, mutta siis sehän on oikeasti, että mä oon tehnyt paljon keikkatöitä. Mä oon ollut niin monessa työyhteisössä ja nähnyt, ketä just kannattaa kuunnella, mikä on hyvä työyhteys, minne ei kannata mennä. Et se on silleen, että mä oon niin, oppinut siihen jatkuvan muutokseen, että aina joutuu, että kun menen jonnekin uuteen paikkaan, pitää katsoa, että onko tässä semmoinen jengi, kenen kanssa kannattaa keskustella, heittää vitsiä, vaikka nämä on tosikkoja. Sitten kuitenkin menen suoriutumaan siitä työstä, niin se katson, tulenko enää takaisin, oliko tämä oikeasti niin kiva työyhteisö, vai oliko ne hoidettavat hyviä. Joskus saattaa olla, että ne hoidettavat ovat tosi raskaita, mutta työyhteisössä kivaa, tai toistenpäin. Niin. Mutta se, että sä itse valittaa, minne menee. Ja varmaan yhteiskunta ei toimi pelkästään niin, että kaikki valitsis vaan jotain hauskaa. Että kyllä yhteiskunnassakin varmaan täytyy tietyt työt pystyä tekemään. Mutta toi mitä sä kuvasit, musta se on just sitä. Ja ehkä sä oot niin paljon nuorempi, niin sanois mulle ihan niin kuin, nyt mä haastattelen sua, mitä mieltä sä oot sit niin kuin ammattiliitoista ja työnantajaliitoista ylipäätänsä? Mitä ne niin kuin puhuttelee tänä päivänä nuoria? Koska jotenkin tuntuu, että ne keskustelu, mitä yhteiskunnassa käydään, mä johdattelen tähän, se tuntuu jotenkin, että se on todella vanhan aikaista. Se ei niin kuin, se on tosi niin kuin pölyttynyt tässä keskustelu, koska sitten kun ne ihmisiä tapaa, jotka haluaa tehdä töitä, niin ei ne mieti niitä asioita. Ei mietikään. Ja jos sä mietit yrittäjiä, niin kyllä yrittäjät on valmiit maksaa kaikki hyvää palkkaa työntekijöille. Et ei se ole niin kuin ensimmäinen juttu se, että vähennetään palkkoja, vaan että se pitää olla niin kuin sen suhteessa siihen, että mitä se liikevaihto ja mitkä ne kulut on. Että se henkilökunta on niin kuin, se on se voimavara, jolla sitä yritystä johdetaan, nimenomaan. Niin miksi niitä niin kuin sitten niin kuin runneltaisiin tai miksi niin kuin niitä poljettaisiin. Kyllä. Että siinä on joku niin kuin, siinä on joku niinku väärin ajattelu edelleen. Kyllä. No, nyt mä vastasin. Joo, hyvä, mutta tosi hyvin, koska mä oon kanssa miettinyt, että se, koska nyt kun mä oon ollut, kun säkin oot ollut, me ollaan molemmat kuitenkin olleet työntekijöitäkin, eikö niin, ja sitten ollaan niinku yritysjohtajia. Mutta se, että yrityksen johtajan siis intressi on se, että työntekijät on tyytyväisiä, eikö niin, tekevät työnsä hyvin ja maksetaan siitä palkkaa. Eihän ketään niin kuin jätetä ilman palkkaa tai niin kuin riistetä aikaa. Mutta se kuva, mitä annetaan yleensä työnantajista, on jotenkin tosi vääristynyt. Ikään kuin ollaan riistäjinä, otetaan, että halutaan vain ilmaista työvoimaa, että ei makseta tai sitten halutaan, että ei anneta lakkoilla. Mutta yleensä tämä vastakkainasettelu, niin se on semmoinen henkilö, joka miettii jo entuudestaan, tiedätkö, olko se ammattiliiton jäsen tai itse ammattiliitolainen, se, että ikään kuin viedään jotain pois. Se ajattelutapa, että työnantaja on yrittämässä, se yrittää huijaa minut jotain. Niin. Että se on jo niin kielteinen, mutta mä aina sanon, että se ei ole minulle hyöty, että minä tekisin tai jättäisin palkan maksamaan tai jotain laitonta tekisin, Mutta heillä on jo jotenkin syötetty nämä, jotka kuuluu siihen, että ollaan pahiksia. Kyllä. Ja sitten toistepäin, niin siis mä oon sitä mieltä, että suurin osa niistä ihmistä, jotka on töissä, ymmärtää myöskin, että niiden hyvinvointi syntyy siitä, että se yritys menestyy. Että se myöskin toimii toiseen suuntaan, että nekin ymmärtää, että on vaikeita aikoja, joudutaan vähentämään ihmisiä, että se yritys pysyy pystyssä, kyllä. Että sen yrityksen vetovoima, sen elinvoima siis on kiinni siitä, että kuinka se kasvaa, kuinka se tulos kehittyy ja mitä paremmin se menee, niin se on niin kuin yhteinen peli. Kyllä. Ja tavallaan niin kuin mun mielestä se tietoisuus niin kuin työntekijäpuolella kuitenkin koko ajan lisääntyy sillekin puolelle. Että se ei ole vaan niin, että minun pitää jotain saada. Että niin kuin, sen takia niin kuin se keskustelu, mitä käydään jotenkin niin kuin
näin niin kuin yritysjohdon näkökulmasta jotenkin todella vanha-aikaista. Ja niin kuin siihen on tosi vaikea niin kuin jotenkin ankkuroitua, että mitä mä tuohon nyt sitten niin kuin sanoisin. Niin kuin. Totta, mutta mitä mä oon huomannut se, että ne, joille kuitenkin annetaan ääntä, ne on ne, jotka ei välttämättä ole parhaimmista päästä. Koska oikeasti hyvä työntekijä, koska mun mielestä on väärin puhua niin kuin työntekijöistä yhteen lokeroon. On oikeasti huonoja työntekijöitä ja hyviä työntekijöitä. No hyvät työntekijät, ne on ne, jotka just ymmärtää, että nyt yrityksen menee huonosti, kyllä. Minä autan, että kunhan kyllä. Työpaikka säilyy, että se ymmärtää sen. Mutta sitten on näitä taas, jotka ei ole kovin, joilla ei mitenkään kiinnostusta, miten se yritys jatkuu, meneekö se konkurssi vai ei, kunhan hän saa kaikki irti kyllä. Siitä. On näitäkin nähty. Mutta se pitää niinku jotenkin asettua siihen rooliin tai muistaa se, että jos yritys voi hyvin, niin työntekijäkin voi hyvin ja se saa työpaikkaa. Eikö niin? Se on nimenomaan. Niin, että se on niin simppeli. Ja se yrityksen menestys avaa uusia mahdollisuuksia niitä työntekijöille kyllä. Väistämättäkin ja hyvät työnantajat aina palkitsee sen, niin kuin, ketä niitä tuloksia kyllä. On tehnyt myöskin. Kyllä, että niin kuin sehän yleensä ruokkii sitä lisämenestystä, että se on sitä yritysten niin kuin, oikeanlaista johtamista, että se niin kuin hyvä jakaantuu niin kuin tasaisesti omistajien ja kaikkien sidosryhmien suhteen. Ja sitten tietysti niin kuin, siihen liittyy yleensä aina niin kuin joko asiakkaat tai joku kolmas instanssi vielä, mistä sitten se loppuviimeksi se raha tulee, että se asiakkaiden hyvinvointi pitäisi vielä niin kuin huomioida siihen, että sulla niin kuin, se on tosi niin kuin tärkeää. Joo, mutta tosiaan se on hyvä, että nuoret, jotka nyt kuuntelee meitä, että ne tietää sen, että oikeasti että niin kuin, työnantaja aina palkitsee ja haluaa pitää hyvän työntekijästä kiinni, että ei missään nimessä olla täällä niin kuin, vaan antelemassa potkuja ja ottamassa tai palkkavähennyksiä tekemässä. Se on enemmänkin, että kyllä varsinkin yksityiset, kyllä ne antaa palkankorotuksia niin kuin hyvässä työstä ja tällä, että pitää toki olla hyvät perustelut, ja, että kun työnantaja näkee. Mutta miten sä niin kuin, nyt, miten sä näet Suomen tulevaisuutta, kun tämä koko aihe oli Visios Suomelle, kun sä oot käynyt tämmöisen itsekin henkilökohtaisen murroksen, eikö niin, ja nyt on niin kuin Suomen sisälläkin on tulossa, tai on sanotaan, että on epävarmuutta ja tällaista epätietoisuutta ja ei tiedetä, on semmoista sumu, niin, mutta jos me päästään siitä sumusta, jos mennään kohti valoa, niin nyt se tuleeko sitä sitten tämmöinen poliittinen puhe, mutta ehkä jotenkin niin kuin, jos nyt lähtisi nyt ajattelemaan vaikka tämmöisen, niin kuin puhutaan, että Suomi jakautuu kahtia, niin musta sitten taas niin kuin 2 presidenttivaalien viimeisessä vaiheessa ollutta niin kuin ehdokasta Haavisto ja Stubbi, superhyviä tyyppejä, niin kuin super samanlaisia arvomaailmaltaan, 70% äänestysprosenttina on suurin piirtein, ajattelee, että Suomi tarvitsee tollaisen presidentin. Siis niin kuin 70% on ollut äänestysprosenttia, nämä 2 kundia, niin mun mielestä se on hieno kuva Suomesta, mitä meillä on 2 tuommoista presidenttiehdokasta. Molemmat olisi ollut fantastisia vaihtoehtoja ja Stubbi on varmasti tulee olemaan hyvä siinä, mitä se tekee. Perjantaina se työpäivä, eka työpäivä. Onko se perjantaina? No joo, mutta jos ajatellaan sitä arvomaailmaa, miten suvaitsevaisuutta, jos mä mietin Suomeen, niin ne on niin kuin ne tärkeimmät asiat. Meistä tulee monikulttuurisempi suvaitsevaisuus, tasa-arvo, mitä muita siellä on, lisäessä mun puolesta. Mutta sanotaan, että se kuva, mikä mun niin kuin ihmisten kohtelusta, ihmisen ihmisyydestä, niin se näyttäytyy niin kuin tosi hyvältä. Että toi on kivan näköinen Suomi, kun meillä on tämmöiset vaihtoehdot. Että ainoa, mistä tuli eroavaisuus, että saako ydinaseita kuljettaa että Suomen läpi. Että jos se on se ainoa ero, niin kuin mikä syntyy, niin se on aika marginaalinen siinä niin kuin kansakunnan kuvassa, mitä se on. Sitten varmaan se polarisoituu, kun tiedät, että täällä on Riikka Purrakin, niin sulla on sitten niin kuin 30% ihmisistä, jotka niin kuin ajattelee paljon vanhana tai tämmöisen niin kuin konservatiivisemmin, maahanmuuttovastaisesti, semmoista niin kuin populismia, jota mä toivoisin, että se niin kuin vähenisi semmoinen puhe. Ja se on jossain määrin, niin kuin mulla tulee semmoinen olo, että se on tietämättömyyttä tai että sä et tunne Fadumoa, että kuuntele sitä. Ja että tietysti se on niin kuin Suomessa niin uusi ilmiö vielä niin kuin kokonaisuutena, että meillä on itse asiassa, niin kuin mun äiti oli semmoinen vähän niin kuin kansalaisaktivisti, niin me oltiin, kun Vietnamista tuli ensimmäiset pakolaiset silloin 80-luvulla, meillä oli kummiperhe silloin jo, että se on niin kuin mahtavaa, että se tavallaan alkoi, mulla ainakin jo niin, että on tosi luonnollista, että autetaan tänne tulevia ihmisiä. Ja sitten pääsääntöisesti niin kuin maahanmuuttajat on tosi hieno voimavara tähän niin kuin meidän kansakuntaan monella tavalla. Se demografia muuttuu nuoremmaksi ja kaikkea, että niin kuin meidän elinvoima paranee ilman muuta sillä, että me ollaan. Ja sitten se niin kuin kuva siitä on niin kuin
mitä me ollaan. Sitten mä luulen, että niin kuin suuri osa ihmistä ajattelee, että koulutuksesta ei saisi säästää, terveydenhuolto pitää olla kunnossa, heikommista pitäisi pitää huolta. Jotenkin siinä mun mielestä poliitikot ei niin kuin löydä tapaa, jolla se tehdään niin kuin tehokkaasti. Se, niin kuin se, vaikka se sote, missä sä toimit, niin jotenkin niin kuin sen luulisi, että se olisi niin kuin, ei helpommin hoidettavissa, mutta sen pystyisi varmaan tekemään tehokkaammin tavalla tai toisella. Ja kuitenkin niin kuin jostain ne rahat pitää siihen tulla, että tämä kansakunta niin kuin pärjää hyvin. Ja jotenkin mulla on se tunne, että se julkinen talous on edelleen sellainen niin kuin juttu, missä pitäisi niin kuin räjäyttää tosi pahasti. Ja se pidetään kiinni vaan niin kuin, pidetään kiinni jostain niin kuin vääristä syistä niin kuin semmoisia rakenteita, mitä siellä on. Se on niin kuin yhteiskunnallisesti ehkä näin. Ja sitten niin kuin mun mielestä, jos mennään siihen arvomaailmaan, niin se niin kuin, otetaan ne presidentit, se näyttää hyvältä, vaikka täällä on niin kuin muitakin ääniä yhteiskunnassa. Se liittyy demokratiaan, että niitäkin saa olla ja niitä pitäisi ymmärtää, mutta niin kuin, se puoli kuitenkin on niin kuin ihmisyyttä niin kuin enemmäkseen. Ja sitten tämä niin kuin yrittäjyys ja se, millä tämä niin kuin kansakunta saadaan pyörimään, niin varmaan me molemmat tässä niin kuin yrittäjinä niin ollaan sitä mieltä, että kyllä sitä yrittäjyyttä pitää tukea. Sitä niin kuin, tai se pitää tehdä mahdollisimman helpoksi ja niin kuin paikallista sopimista ja kaikkea sellaista, joka niin kuin johtaa siihen, että työpaikalla on paremmat käytännöt ja ne firmat toimii paremmin ja tehokkaammin. Ja sitten tietysti niin kuin varmaan nämä niin kuin asiat, missä Suomi on myöskin aika yhtenäinen, on tämä niin kuin puolustus, että se uhka, mikä meillä on idässä ja mitä tämä maailmanpolitiikka on, niin siinä niin kuin Suomi on tosi yhtenäinen mun mielestä. Sekin näyttää tosi hyvältä, että niin kuin, että jossain määrin mun mielestä Suomi-kuva musta on hieno ja niin kuin talouden kannalta nyt ollaan niin kuin varmaan just niin kuin aika matala suhtanteen pohjalla toivottavasti, että se kohta lähtee ylöspäin, koska sitten se kuitenkin helpottaa niin kuin monennäköistä niin kuin yhteiskunnan kehittymistä se, että niin kuin yritykset voi hyvin ja verotulot kehittyy oikeaan suuntaan ja muuta. Osaisinko mä vastata ollenkaan? Mä niin kuin, ehkä eniten osaisin keskustella just niistä arvoista ja muista, että se Suomi-kuva musta niin kuin ei näytä mitenkään pilalla olevalta millään tavalla niin kuin tällä hetkellä. Hyvä. Mutta näkisit se, että mentäisiin vähän myös, tai että jotkut traditiot vois palauttaa, perhekeskeisyys ja niin kuin yhteisöllisyys, koska se on semmoinen kans voimavara, mikä oikeasti kannattaa, että ei tarvitse kaikista, niin kuin, tai ei tarvitse koko ajan pärjätä yksin, koska nyt kun mietit jotain nuoria, jotka ei välttämättä perusta perhettä, koska ei ole tuki, niin mietit, että on liikaa kustannuksia, mutta jos olisi oikeasti yhteisöllisyyttä enemmän. Niin miten toi niin sitten tehdään ehkä? Niin ehkä itse olen elänyt koko siinä kuplassa, se perhe on aina ollut niin iso osa ja kaikki muut yhteisöt, missä on niin kuin jäsenenä. Et varmaan nimenomaan just ajatellaan sitä, että missä meidän pitäisi yksinäisyyttä pitäisi niin kuin ehkäistä tavalla tai toisella. Mutta miten me saataisiin semmoista yhteisöllisyyttä, että pystyisikö ehkä niin kuin maahanmuuttaja niin kuin taustaiset ihmiset niin kuin ole, koska mun käsitys teistä on taas se, että se on niin kuin selkeästi yhteisöllisempää. Kyllä, ja sen takia, ja katsoo vaikka nyt, mulla on tosi paljon niin kuin vaikka intialaisia ystäviä, jotka on tänne tullut 70-80-luvulla, ne on menestynyt kaikki ravintolabisneksissä ja sitä on monistettu sitä menestystä tosi hienosti ja ne yhteisöt on yleensä aika sosiaalisia myöskin ja yhteisöllisiä, että tuossa voisi olla jotain sellaista, mitä te toisitte, niin kuin tämä on tyhmä kategorikoida, mutta tuotaisiin niin kuin eri kulttuureista niitä toimintatapoja, jotka johtaisi parempiin niin kuin käytäntöihin, eikä eristyttäisi sit pelkästään niin kuin sinne oman kulttuurin sisään tai siihen suomalaisuuden sisään, vaan että saataisiin niin kuin jaettua niitä. Nimenomaan. Niin kuin, ehkä se meillä niin kuin, on tämmöistä ääneenajattelua, nyt en tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta se koulun merkitys on tosi tärkeä, niin kuin, että miten siellä koulussa rakennetaan sitä yhteisöä, että ne lapset oppii niin kuin toisistaan ja miten ne löytäisi sen yhteisöllisyyden siellä koulussa. Musta se on niin kuin se peruskoulun niin kuin asema on niin kuin tosi tärkeä. Ja sitten tämä segregaatio siitä, että on niin kuin tietyt gettoutuvat alueet ja muuta, se ei saisi niin kuin tapahtua myöskään niin kuin missään tapauksessa. Itä-Helsingissä asuvana, niin se on, niin kuin, se on mahtavan näköistä. Käytkö Puuhoksessa? Käyn varmaan, joo käyn. Me asutaan siinä niin kuin tosi lähellä. Ja sitten meidän Onni, niin silloin kun se aloitti siinä Marjaniemen koulussa, mistä tulee Itäkeskuksesta ja muuta, niin se oli niin kuin opettajille varmaan haastavaa, että ne ekaluokkalaiset, se oli 14 eri äidinkieltä samalla ala-asteella. Okay. Se on kieltämättä haastavaa, mutta sitten taas kun katsoo niitä lapsia, miten ne keskenään tulee toimeen, niin se on tosi kivaa katsottavaa, niin kuin, että ei ne katso, minkä värinen iho kelläkin on tai muuta. Että se on tosi hienoa, miten ne
niin kuin tulee keskenään toimeen. Et ne ennakkoluulot ja muut voi olla sitten niin vanhemmilla paljon isommat, mitä niillä lapsilla on. Eli tämä multikulttuurisuus tuo Suomen myös hyviä puolia, koska puhutaan yleensä näistä ongelmista, mutta ei kerrota näistä hyödyistä, että mitä niin kuin eri taustaisten kanssa tulee. Niin. Ja mä en näe kyllä niin kuin kauheasti haittoja, että ehkä on Mutta sulla oli joskus irakilaisperhe, Joo, meillä asui jo vuodeasu perhe. Se oli niin kuin tämä pahin Mosulista lähtenyt perhe, joka vaesi sitten tänne Suomeen ja me Liisan kanssa sitten todettiin, että perheelle jotain tälle olisi nyt kiva tehdä, että me voitaisiin laittaa tähän oma apumme. Ja sitten meillä oli nämä vanhemmat lapset muuttanut pois ja meillä oli kotona semmoinen yksiö siinä, niin sitten me vaan yhteen ryhmään laitettiin tietoa, että meille saisi tänne muuttaa, jos joku haluaa tulla. Ja sitten seuraavana päivänä tuli vuodeksi. Ihan mieletön kokemus oli meille kyllä, ja miten ylpeitä ja miten hienoja ihmisiä. Ja sitten kuitenkin niin kuin Suomi ei niillekään sitä turvapaikkaa täältä myöntänyt, joka on niin kuin ihan käsittämätöntä, ihmisoikeuksia loukataan tuolla tavalla, niin kuin, että surullista. On kyllä surullista, mutta se teko, mitä sä teit, on oikeasti todella niin arvostettavaa. No joo, mun mielestä tehdään aina vähän liian vähän, että mä en koe, että sitä tarvitsee nyt sen enempää nostaa. Mutta tosiaan tuosta voisi oppia, varsinkin kun sanotaan, että Etelä-Suomen tai Pohjois-Suomessa, kyllä Lappi on myös erittäin, että siellä on tosi paljon turisteja, mutta Keski-Suomessa, jos jossain päin ei ole riittävästi, ei näy eri kulttuurista tulleet ihmiset, niin jokuhan voi oikeasti sanoa, että hei, tulkaa tänne ja tutustutaan, vähän niin kuin, että koska nyt media antaa vääränlaisen kuvan, niin? Eli sitten kun tavallaan itse tutustuu kohtaan näitä ihmisiä, niin kun huomaa, että ne on yhtä lailla ihmisiä. Kyllä. Samalla tavalla kuin ne on ukrainalaisia nähdään ihmisinä, niin Lähi-idästä tulleet ja Afrikasta tulleet, nekin yhtä lailla ihmisiä, jotka ovat syystä tai toisesta Suomessa. Kyllä. Meitä ei tosiaankaan, kun nyt annetaan sellainen kuva, että kaikki on siellä sosiaalituen perässä. Just niin. Mutta tämä on mielestäni hyvä tavallaan esimerkki, varsinkin ihmisiä, jos sä oot itse nyt 51-vuotias. 52. 52-vuotias. Eli yleensä nuoremmathan on hyvin avarakatseisempia, eikö niin? Nuoret tietää, ne on TikTok-maailmassa, ne on kuitenkin tekemissä muiden maalaisten kanssa, mutta jos vanhemmat ihmiset oikeasti uskaltaisivat kutsua näitä kotiinsa ja tutustua, ja varsinkin jos joku polttaa yksinäisyyttä, tältä henkilöltä, joka tulee eri kulttuurista, niin häneltä varmasti saisi seuraa ja niin kuin, tiedätkö, että molemmat hyötyisivät. Toinen vaikka oppii suomen kieltä ja toinen saa seuraa, eikö niin? Se on just niin. Että täällä pystyttäisiin niin kuin omalla teolla oikeasti vaikuttaa sen. Ja sitten se voi olla oikeasti semmoisen kansalaisaktiivisuudella olisi varmasti paljon tilaa. Ja mä en tiedä, miksi koska aika moni niin kuin kahvipöydissä puhuu, että pitäisi. Ja se on vähän niin kuin sama juttu tämä irakilaisperheen juttu, niin kuin sä sanot siinä sohvalla, että meidän pitäisi tehdä jotain, kun sä näet niin kuin lapsia kuolevalla rannalla, ja sä näet, mitä niin kuin siellä heitetään polttopommeja tonne vastaanottokeskuksiin jossain Lahdessa, niin tavallaan sä sanot, että pitäisi tehdä jotain, että se on sitten vaan niin kuin, että alat tekee. Kyllä, nimenomaan, jos sä kerran päässä niin. Vanhuksista ihan sama juttu. Aika monessa kahvipöydässä valitetaan sitä, kuinka vanhuksia hoidetaan huonosti, kuinka yksinäisiä ne on. Olisiko siis helppoa joku ilta lähteä vaan ulkoiluttaa jotain vanhusta tai löytää se niin kuin nuoren syrjäytyminen ja vanhusten yksinäisyys, niin jotenkin niin kuin, mun mielestä se niin kuin riittävästi käytetään innovaatioitakaan niiden asioiden suhteen, missä voitaisiin hoitaa niin kuin tiettyjä yhteiskunnan ongelmia, niin kuin parantaa niin kuin molempien tai kaikkien osapuolten niin kuin hyvinvointia samalla. No joo. Mutta se voi olla se, että varmaan, että valtiolta odottaa liikaa. Ihminen unohtaa se, että hänkin on osa tätä valtiota. Me ollaan kaikki, mehän vaikutetaan. Ei me voida odottaa, että kaikki, että ministerit hoitaa kansanedustajat. Että se meidän pitää niin kuin omilla teoilla myös vaikuttaa tähän hyvinvointivaltioon. Että se ei ole vaan heidän työ, vaan se on meidän kaikkien. Kyllä. Ja sehän me rakennetaan tässä kaikki tulevaisuutta, eikö niin? Kyllä, joo. Mutta se on tämä holhousyhteiskunta on johtanut vähän semmoiseen passiivisuuteen, että ei pidetä vanhuksista huolta tai tavallaan, että ne jätetään niin kuin yhteiskunnan armoille, koska niin kuin perheet itse voisi tehdä asioita paljon myöskin sitten paranteekseen kaikkien niin kuin asemaa. Virossa kuulemma, että jokainen vanhus tai vanha ihminen on tavallaan sen omaisen
se omainen vissiin maksaa sen laitoksen, että se ei Okei. ole yhteiskunnan taakka, vaan se, että oikeasti, että jos sulla on nyt lapsi, Joo. ja se joudut jossain vaiheessa laitokseen, niin se on sun lapsen tämä velvollisuus. Tällainen, että kun tiedostaa se, että se on sun tehtävä, niin sehän teet duunia. Että se, että niinku, nyt tuntuu, että kaikki on vaan sitten tämä yhteiskunnan, tai armoille, että halutaan, että yhteiskunta. Mutta uskon, että varmasti jossain vaiheessa, kun tulee uusi sukupolvi, jotka tekee uudistuksia näihin vanhoihin. Niin, toivotaan, että se menee niinku oikeaan suuntaan niinku just tuossa mielessä, että se suvaitsevaisuus niinku lisääntyy ja se ymmärrys niinku eri kulttuureista lähtöisin olevia ihmisiä kohtaan ja se muodostaisi se niinku Suomen kuvan siitä, mitä meidän yhteiskunta sitten niinku tulevaisuudessa tulisi olemaan. Kyllä. Ja sitten totta kai niin tässä puhutaan, tämä on aika Helsinki-keskeistä, niin kuin sanoit, että jossain tietyllä päin Suomeen niin ei ole niin kokemuksiakaan, että se on helposti niin syntyy ennakkoluuloja siitä. Ja sitten media pystyy vääristämään aika nopeastikin asioita. Että se on ehkä just se, että kannustaisi niin ottaa itse selvää Kyllä, ja sitten niin muodostaa se oma käsitys. Se on vähän niin kuin se uskonnon suhteenkin, että ota selvää ja muodostaa se oma käsitys siihen, että ei kukaan muu sun päähän voi jotain niin kuin uskontoa syöttää. Kyllä, tai sun nimenomaan. omia uskomuksia. Että se on pitkälti tietämättömyyttä ja sitten tulee tämä uhkakuva jostain, mikä ei oikeasti uhka. Mutta hyvä, miten sä haluaisit nyt tälleen inspiroida näitä kuulijoita, jos tiivistäisi sun elämän tarinaa tässä ja tulevaisuuden katsetta, että miten tällä... Nyt tuli vaikea. Olisit sanonut etukäteen, että olisi pitänyt jotenkin tämmöinen inspiroida muutaman lauseella. Kohdatkaa niin kuin aidosti uusia ihmisiä, olkaa rohkeita niin kuin olemaan omia itseänne. Jokaisessa ihmisessä on paljon vahvuuksia ja olkaa toisille ihmisille niin hyviä kuin vaan pystytte olemaan. Ja itsekyys on aina vähän niin kuin tyhmää. Ihanaa. Kyllä. Jotenkin mä sain kiteytettyä. Tämä oli yllättävän kiva. Ihan, että viihdyn, minäkin viihdyn. Tämä oli kiva keskustella kanssasi. Kiitos samoin. Ja kiitos vielä tästä ja toivottavasti kuuntelet oppivat paljon sinulta. Mä oon ainakin oppinut. Kiitos vielä kerran. Kiitos. Samoin on oppinut sulta paljon. Kiitos. Kiitos.